Minun nimeni on Jarmo Juntunen. Olen 10 vuoden aikana nähnyt, että kuka tahansa voi milloin ja missä tahansa joutua kokemaan oikeusloukkauksen. Olen pitkäaikaisena yrittäjätoimittajana tehnyt laajasti erilaisia lainsäädäntöön perustuvia yhteiskuntapoliittisia asiaohjelmia. Työni kautta olen saanut tutustua lakien erilaiseen tulkintaan sekä niiden seurauksena ihmisten kokemiin oikeusloukkauksiin. Vuonna 2004 istuin kotonani tämän pöydän ääreen. Silloin havaitsin vakavan ongelman. Suomessa ihmiset eivät olleet ymmärtäneet järjestäytyä kollektiivisesti oikeusturva-asioissaan. Siksi päätin ryhtyä kokoamaan verkostojeni kautta ihmisiä yhteen, sellaista järjestöä perustamaan. Verkostojeni kautta kutsui 27 perustajajäsentä EOK:n perustamiskokoukseen tunnetun suomalaisen oikeustaistelijan Jaakko Ilkan synnyinseudulle Herkoolin kartanoon Ilmajoelle. Elokuussa vuonna 2004 syntyi Suomen kansalaisten ja yrityksien oikeusturvan edunvalvontajärjestö, Eurooppalaisen oikeusturvan keskusliitto EOK. Minulla on suuri kunnia vihkiä sinut EOK-lipuksi, jota myös oikeusturvan suojelusenkeliksi kutsuttakoon. Siellä missä sinä olet läsnä, toteutukoot kaikki oikeudet todellisina ja tuntuvina, sekä ihmisten arkisessa elämässä että yritysten toiminnassa. Auttakoot kaikki myönteiset voimat kaikkia niitä ihmisiä, jotka sinun kuvaamaasi tehtävää toteuttavat. Moni oikeutta meillä maassa nyt saa. EOK kun ryhtynään toimimaan. Meidän EOK, vahva EOK, se on turva meidän kaikkien. Meidän EOK, vahva EOK, se on turva kaikkien. EOK:n toimintaa ohjaavia arvoja ovat ihmisoikeuksien ja ihmisarvon kunnioittaminen, perustuslaissa säädettyjen perusoikeuksien toteutuminen täysimääräisesti, demokratian ja julkishallinnon avoimuuden lisääminen, yhdenvertaisuuden ja tasa-arvon edistäminen, turvattomuuden ja huono-osaisuuden vähentäminen sekä yhteiskunnallinen aktiivisuus ja yhteisvastuu. Euroopan komission tutkimuksien mukaan lähes 1 miljoona suomalaista kokee vuosittain oikeusloukkauksia. Kun ihminen kokee oikeusloukkauksen, voi se yöunien menetyksen lisäksi aiheuttaa sairauksia, lasten huostaanottoja, avioeron, konkurssin, työttömyyttä, köyhyyttä tai jopa ennenaikaisen kuoleman. Monet ihmiset eivät tiedosta laillisia oikeuksiaan ja monet pelkäävät taistella oikeuksiensa puolesta. Monet heistä ovat saaneet myös kokea, että heidät leimataan aiheettomasti ja asiattomilla tavoilla. Pelko on jokaisen suurin oikeusturvariski. EOK toimii vastavoimana niille oikeusturvaa loukkaaville arvoille ja käytännöille, jotka hyväksyvät ihmisten ja yrityksien jäämisen täyden oikeusturvan ulkopuolelle. Meiltä puuttuu riippumaton tuomioistuinhallitus, meiltä puuttuu tuomareiden ammatillinen koulutus kokonaan, joka pitäisi järjestää ja niin edelleen. Eli valtavan paljon tässä työtä ja
tässä suhteessa juuri vapaat kansalaisjärjestöt näyttelee erittäin tärkeää roolia. Ei auta vain määryttää vaikertaa, on myös käytävä yhdessä toimimaan. Meidän EOK, vahva EOK, se on turva meidän kaikkien. Meidän EOK, vahva EOK, se on turva kaikkien. EOK osallistuu korruption poistamiseen tähtääviin aloitteisiin ja korostaa hallinnon läpinäkyvyyden ja avoimuuden merkitystä demokraattisen päätöksenteon edellytyksenä. EOK:n tehtävänä on tuoda esiin ihmisoikeuksien ja oikeusturvan loukkauksista kärsivien ihmisten ja yritysten tarpeet, antaa heille tietoa ja neuvoja sekä ennaltaehkäistä oikeusturvaloukkauksista aiheutuvaa syrjäytymistä. EOK:n jäsenpalvelulta edellytetään monipuolista osaamista ja ammattitaitoa. Monet oikeudellisissa ongelmissa olevat ihmiset tarvitsevat myös sosiaali- ja terveydenhuollon ammattiosaamista. EOK on järjestänyt vuosittain eri puolilla Suomea suosittuja kaikille avoimia, näin kykeneen turvaamaan laillisia oikeuksiani oikeusturvan koulutustilaisuuksia. Kuluneiden 10 vuoden aikana olemme ilmeisesti kyenneet pelastamaan tuhansia ihmisiä. EOK:n jäsenpalvelut ovat edistäneet oikeusturvan toteutumista. Välitämme jäsenillemme pyynnöstä parasta mahdollista oikeudellista asiantuntija-apua eri oikeusaloilta. Vuosien saatossa EOK on solminut asiantuntijakumppanuussopimuksia reilun 150 eri asiantuntijan kanssa. EOK:n jäsenpalvelu vastaanottaa vuosittain tuhansia yhteydenottoja, vilkkaimpana päivänä jopa yli 100 yhteydenottoa. EOK on tehnyt oikeusturvatyötä 10 vuotta. Kansalaisten ja yritysten kohtaamat oikeusturvaongelmat eivät ole tänä aikana vähentyneet. Päinvastoin, Euroopan unionin mukanaan tuomat yhä uudet ja monimutkaiset direktiivit lisäävät lain tulkintaongelmia. Tuomioistuinlaitos on riippumaton, niin kuin kaikki tiedämme, mutta tämä riippumattomuus ei tarkoita sitä, että se saisi toimia jossakin umpiossa arvostelun ja tällaisen asiallisen tarkastelun ulkopuolella. Päinvastoin se, että se on riippumaton, niin edellyttää sitä, että sitä julkinen sana asianmukaisesti valvoo, ja vielä tärkeämpää on, että on olemassa kansalaisjärjestöjä, jotka seuraa paitsi aivan yksityiskohtaisesti tuomioistuinlaitoksen toimintaa, vaikkapa juttukohtaisesti silloin kun siihen on aihetta, mutta yleensäkin siihen, että kuinka lait antavat oikeusturvaa kansalaisille. Ja vielä tärkeämpää se on nyt, kun oikeus ylikansallistuu. Me olemme nyt vahvasti mukana tässä eurooppalaisessa oikeuskehityksessä. Sen takia on entistäkin tärkeämpi tällainen, että annetaan tietoa oikeudesta ja informoidaan. Ja samalla myöskin koko ajan valvotaan ja seurataan, kuinka se yksityisten kansalaisten osalta toteutuu. Ja tässä mä näen erityisen tärkeästi juuri sen, että seurataan kuinka yksityisten ihmisten kohdalla oikeus toteutuu. Se on kuitenkin tärkein asia, koska valtio ja oikeusjärjestys on tarkoitettu palvelemaan yksityisiä ihmisiä. 10 vuoden aikana EOK-jäsenistö on vahvistunut. Henkilö- ja yhteisöjäseniä on kertynyt lähes 3000. EOK:n jäsenpalveluiden piiriin kuuluu yhteisöjäsentön kautta satoja tuhansia ihmisiä. Ilman vahvaa jäsenistöä ja vapaaehtoistyöntekijöitä EOK ei olisi kehittynyt johtavaksi oikeusturvajärjestöksi Suomessa. Alueelliset yhdyshenkilöt, liittovaltuuston ja liittohallituksen jäsenet sekä EOK:n asiantuntijakumppanit ovat yhdessä tehneet merkittävää oikeusturvatyötä Suomessa.
He ovat yhdessä kanssani osoittaneet, että kuluneet 10 vuotta ovat osoittaneet oikeusturvan edunvalvontajärjestön tarpeellisuuden Suomessa. He ovat oikeusturvan suojelusenkeleitä. Ja olen sitä mieltä, että kaikkien ihmisten, jotka vähäkään ovat vammaisia tai omaishoitajia tai tarvitsevat niin kuin tällaista apua, niin mun mielestä tämä on ihan oikea järjestö. Erittäin hyvä ja tärkeä. Tässä tuli se viimeinen ja paras oljenkorsi, mikä minun kohdalle tuli. Että tässä annettiin se toivo, kannustus ja se luottamus siihen, että kyllä sun asia hoituu ja se hoidetaan. Että toivon, että kaikki toisetkin, jotka taistelee samojen asioiden kanssa, niin liittyisi ihmeessä tämmöiseen järjestelmään mukaan ja jäseneksi, että en ole katunut päivääkään, kun sillä luennolla olin ja liityin heti jäseneksi, niin se oli elämäni paras ratkaisu. EOK ei voi nykyisin toimiessaan pelkästään jäsenmaksutulojen varassa laajentaa toimintaansa kasvaviin tarpeisiin. Sen vuoksi valtion budjettiin on lisättävä määräraha, josta oikeusturvajärjestöt voivat hakea avustusta toimintaansa. Perus- ja ihmisoikeuksien oikeudenmukainen toteutuminen on kestävä lähtökohta hyvinvointiyhteiskunnan ja kaikkien sen jäsenten tulevaisuuden rakentamiselle. Suomessa toteutetun oikeusturvapolitiikan päämääränä on oltava oikeudenmukaisuus sellaisessa muodossa, joka takaa ihmisarvoisen elämisen ja turvallisen elinkeinotoiminnan harjoittamisen kaikille. Kiitos. Se on hirveän suuri kiitos, että EOK on olemassa. Moni oikeutta meillä maassa nyt saa. EOK kun ryhtyy näin toimimaan. Meidän EOK, vahva EOK, se on turva meidän kaikkien. Meidän EOK, vahva EOK, se on turva kaikkien.